Kolmonen nolla. Nelonen nolla. Vitonen nolla. Kutonen nolla. Seitsemän nolla. Ja 8 nolla ja jatkaa. 46. Miksi ei tää lähtenyt pyörä? 9 nolla, mulla on päällä kello. Hyvä. Miksi tää ei lähtenyt pyörä? 10 nolla. Sulla on nyt päällä. Mä otan varultaan aikaa, kun mä ajattelin, että jos sattuu, ettei tule. Ja 12 nolla ja maalissa 18.26.